Tait, neljännen kongressin tärkein vuonna 1936 ensimmäinen toukokuuta Zaragozassa, Espanjassa. Kansallinen työliitto liittyy kansainväliseen työntekijöiden järjestöön. Valtuutuksen rakentamiskonsepti. Anna ensin jokaiselle, mitä hänen tarpeensa vaativat, ilman että tyydytyksessä olisi muita rajoituksia kuin talouden mahdollisuuksien asettamat rajoitukset. Toinen vaatia jokaiselta henkilöltä heidän ponnistelujensa suurinta panosta yhteiskunnan tarpeiden mukaan ottaen huomioon kunkin yksilön fyysiset ja moraaliset olosuhteet. Uuden yhteiskunnan organisaatio VL:n kumouksellisen tapahtuman jälkeen. Valtuutuksen ensimmäiset toimenpiteet seuraavat julistetaan lakkautetuiksi, yksityinen omaisuus, valtio, auktoriteettiperiaate ja siten luokat, jotka jakavat hyväksikäyttäjät ja hyväksikäytetyt. Sorrettuja ja sortajia. Kun vauraus on sosiaalistettu, vapaiden tuottajien järjestöt vastaavat tuotannon ja kulutuksen suorasta hallinnosta. Kun anarkistinen kommuuni on perustettu jokaiselle paikkakunnalle, otamme käyttöön uuden sosiaalisen mekanismin. Kunkin alan tai alan tuottajat, jotka kokoontuvat ammattiliitoissaan ja työpaikallaan, voivat vapaasti päättää tavasta, jolla se järjestetään. Vapaa kommuuni takavarikoi sen, mitä porvaristo aiemmin hallitsi, kuten ruokaa, vaatteita, raaka-aineita, työvälineitä ja niin edelleen. Nämä työvälineet ja raaka-aineet on saatettava tuottajien saataville, jotta he voivat hallita niitä suoraan yhteisen hyväksi. Kunnat huolehtivat ensinnäkin siitä, että he saavat jokaisen paikkakunnan kaikki asukkaat mahdollisimman mukavasti, varmistavat sairaiden hoidon ja lasten koulutuksen. Kaikki ihmiset ovat valmiita täyttämään vapaaehtoisen velvollisuutensa, josta tulee todellinen oikeus, kun ihminen työskentelee vapaasti avustaakseen yhteisöä vahvuuksiensa ja kykyjensä suhteen ja kunta täyttää velvollisuutensa täyttää heidän tarpeensa. Tietysti on tästä lähtien luotava ajatus siitä, että vallankumouksen alkuvaiheet eivät tule olemaan helppoja ja että jokaisen on tehtävä kaikkensa ja kulutettava vain sen, mitä tuotantomahdollisuudet sallivat. Jokainen rakentava aika vaatii uhrauksia ja yksilöllistä ja kollektiivista hyväksyntää, eikä se saa aiheuttaa vaikeuksia yhteiskunnan jälleenrakennustyölle, jonka me kaikki teemme yhteisellä sopimuksella. Tuottajien organisaatiosuunnitelma. Talousorganisaatiosuunnitelma, riippumatta siitä, missä muodossa. Kansallinen tuotanto on, mukautuu tiukimpiin sosiaalitalouden periaatteisiin, joita tuottajat hallinnoivat suoraan eri tuotantolaitostensa kautta, jotka on nimetty eri järjestöjen yleiskokouksissa ja jotka ovat aina valvottuja. Perusta, työpaikalla, unionissa, kunnassa, kaikissa uuden yhteiskunnan sääntelyelimissä, tuottaja ja yksilösoluna, kaikkien sosiaalisten, taloudellisten ja moraalisten luomusten kulmakivenä. Kommunin ja työpaikan suhdeelimenä työpaja ja tehtaan neuvosto sopivat muiden työkeskusten kanssa. Tilasto- ja tuotantoneuvostot muodostavat ammattiliittojen välisen suhdeelimen, tuottajayhdistys, jotka jatkavat liittoutumistaan muodostaakseen jatkuvan ja läheisen suhteen verkoston kaikkien Iberian valaliiton tuottajien välille. Kentällä, tukikohtana kommunin tuottaja, joka hyötyisi kaikista poliittisen ja maantieteellisen rajan ylityksen luonnonvaroista. Suhdeeliminä viljelyneuvosto, johon kuuluu teknisiä tekijöitä ja työntekijöitä, jotka ovat maatalouden tuottajajärjestöjen jäseniä, vastaavat tuotannon tehostamisen ohjaamisesta ja osoittavat sille sopivimmat maat niiden kemiallisen koostumuksen mukaan. Nämä viljelyneuvostot luovat saman suhdeverkoston kuin työpaja, tehdas ja tuotanto- ja tilastokomiteat täydentäen vapaata liittoa, jota kommuuni edustaa poliittisena rajana ja maantieteellisenä osana. Sekä teollisuustuottajien liitot että maatalouden tuottajajärjestöt yhdistyvät kansallisesti niin kauan kuin se on vain maassa, joka on suorittanut yhteiskunnallista muutosta, jos he pitävät tätä dilemmaa samassa työprosessissa, johon he ovat koulutettuja, pitävät sitä sopivana talouden hedelmällisimmälle kehitykselle, ja identtisesti ne palvelut, joiden ominaisuus pyrkii siihen helpottamalla loogisia ja välttämättömiä suhteita kaikkien anarkististen kuntien välillä, yhdistetään samassa merkityksessä. Arvioimme, että ajan myötä uusi yhteiskunta pystyy tarjoamaan kullekin kunnalle kaikki sen itsenäisyyden kannalta tarpeelliset maatalous- ja teollisuustekijät sen biologisen periaatteen mukaisesti, jonka mukaan henkilö on vapaampi, tässä tapauksessa yhteisö, joka vähiten tarvitsee muita, anarkisti yhteensä ja toiminta, yksilö, kunta ja liitto. Hallinto on luonteeltaan täysin yhteisöllinen. Tämän hallinnon perusta on siis yhteisö. Nämä kunnat ovat itsenäisiä, ja ne yhdistetään alueellisesti ja kansallisesti yleisten
tavoitteiden saavuttamiseksi. Itsenäisyysoikeus ei sulje pois velvollisuutta noudattaa kollektiivisia rinnakkaiselosopimuksia, joita ei jaeta yksinkertaisilla arvioinneilla ja jotka hyväksytään sisällössä. Siten kuluttajien yhteisö, jota ei rajoiteta vapaaehtoisesti, sitoutuu noudattamaan niitä yleisiä sääntöjä, joista enemmistö on sopinut vapaan keskustelun jälkeen. Toisaalta niillä kunnilla, jotka teollistumisen kestävät, suostuvat muunlaiseen rinnakkaiseloon, kuten naturisteille ja strippareille ja muille, on oikeus itsenäiseen hallintoon erillään yleisistä sitoumuksista. Koska nämä uudet naturistiset kunnat tai mikään muu yhteisöluokka eivät kykene tyydyttämään kaikkia tarpeitaan, olivatpa ne kuinka rajallisia tahansa, heidän edustajansa Iberian autonomisten anarkistikuntien liiton kongresseihin voivat tehdä taloudellisia sopimuksia muiden maatalous- ja teollisuuskuntien kanssa. Lopuksi ehdotamme kommuunin perustaminen yleiseksi ja hallinnolliseksi sosiaaliseksi koordinoivaksi kokonaisuudeksi. Kommuuni tulee olemaan itsenäinen ja liitetty muihin yhteisöihin. Kunnat liittoutuvat alueellisesti ja alueellisesti asettamalla maantieteelliset rajat halutessaan, kun on kätevää. Yhdistää pieniä kaupunkeja, kyliä ja paikkoja yhteen kuntaan. Näiden kuntien joukko muodostaa Iberian anarkististen autonomisten kuntien liiton. Tuotannon jakelutoimintoa varten ja jotta kunnat voidaan paremmin vaalia, voidaan luoda lisäelimiä, joilla pyritään tähän. Esimerkiksi liittovaltion tuotanto- ja jakeluneuvosto, joka edustaa suoraan kansallisia tuotantoliittoja ja vuosittaista kunnalliskongressia. Yhteisön tehtävä ja sisäinen toiminta. Kunnan on pidettävä huolta siitä, mikä yksilöä kiinnostaa. Hänen on huolehdittava kaikista väestön organisointi-, järjestely- ja kaunistamistöistä. Sen asukkaiden majoituksesta, artikkeleista ja tuotteista, jotka ovat ammattiliittojen tai tuottajajärjestöjen palveluksessa. Siinä käsitellään myös hygieniaa, yhteisötilastoja ja kollektiivisia tarpeita, opetusta, terveydenhuoltolaitoksia sekä terveyspalvelujen säilyttämistä ja parantamista paikallinen media. Se järjestää suhteita muihin kuntiin ja edistää kaikenlaista taiteellista ja kulttuuritoimintaa. Tämän tehtävän asianmukaista täyttämistä varten nimetään yhteisön neuvosto, johon lisätään viljely, terveys, kulttuuri, jakelu ja tuotanto- ja tilastokomitean edustajia. Yhteisneuvostojen valintamenettely määritetään järjestelmän mukaisesti, jossa ne määrittävät väestötiheyden neuvoista johtuvat erot, kun otetaan huomioon, että metropolien poliittinen hajauttaminen vie aikaa, kun ne muodostavat kuntaliittoja. Kaikki nämä tehtävät eivät ole luonteeltaan toimeenpanevia tai byrokraattisia. Teknisten tai pelkästään tilastollisten tehtävien lisäksi muut täyttävät myös tehtävänsä tuottajina ja kokoontuvat työpäivän päätteeksi istuntoihin keskustelemaan yksityiskohtaisista kysymyksistä, jotka eivät edellytä yhteisökokousten hyväksyntää. Konventit pidetään niin monta kertaa kuin kunnan edut tarvitsevat, yhteisöneuvoston jäsenten pyynnöstä tai kunkin asukkaan tahdosta. Suhteet ja tuotteiden vaihto, kuten olemme jo sanoneet, järjestömme on luonteeltaan federalistinen ja varmistaa yksilön vapauden ryhmässä ja kunnassa, liittojen sisäisten ja liittovaltioiden vapauden. Siirrymme siis yksilöstä yhteisöön varmistaen heidän oikeutensa säilyttää aineettoman vapauden periaate. Kommuunin asukkaat keskustelevat keskenään sisäisistä ongelmistaan, tuotannosta, kulutuksesta, opetuksesta, hygieniasta ja kaikesta, mikä on tarpeen moraalisen ja taloudellisen kehityksen kannalta. Jos ongelmia ilmenee koko alueella tai maakunnassa, liittojen on harkittava, ja kokouksissaan, joita he pitävät, kaikki kunnat ovat edustettuina, ja heidän edustajansa esittävät niissä aiemmin hyväksytyt näkemykset. Jos esimerkiksi heidän on rakennettava teitä, jotka yhdistävät alueen kaupunkeja tai kuljetus- ja tuotteiden vaihtoon liittyviä kysymyksiä. Maatalous- ja teollisuusalueiden välillä on luonnollista, että kaikki kunnat paljastavat kriteerit, koska niiden on myös annettava apunsa. Alueellisissa asioissa alueellinen liitto toteuttaa sopimukset, ja ne edustavat alueen kaikkien asukkaiden suvereenia tahtoa. Se alkoi yksilöstä, siirtyi sitten kommuunille, sieltä liitolle ja lopulta konfederaatiolle. Samalla tavalla keskustelemme kaikista kansallisista ongelmista, koska organisaatiomme täydentävät toisiaan. Kansallinen järjestö säätelee kansainvälisiä suhteita ollessaan suorassa yhteydessä muiden meidän proletariaattiin niiden organisaatioiden välityksellä, jotka ovat meidän kaltaisiamme kansainväliseen työntekijäjärjestöön. Yhteisöneuvostot luovat tuotteiden vaihtamiseksi kunnasta kuntaan kommuunit alueellisten yhteisöjen ja
liittovaltion tuotanto- ja jakeluneuvoston kanssa ja väittävät, mitä he tarvitsevat, ja tarjoavat sen, mikä jää jäljelle. Tämä ongelma ratkaistaan ja yksinkertaistetaan yhteisöjen ja tuottaja- ja tilastokomiteoiden välisten suhteiden verkoston kautta, jonka muodostavat kansalliset tuottajaliitot yhteisöllisten näkökohtien osalta riittää, että tuottajan kirjeet ovat työpaja- ja tehdasneuvostojen antamia, ja ne antavat oikeuden hankkia kaiken tarvittavan kattamaan kaikki tarpeensa. Valmistajakirja on alkumuutoksen merkille, johon sovelletaan näitä kahta sääntelyelementtiä. Ensinnäkin se ei ole siirrettävissä, toiseksi on otettava käyttöön menettely, jossa kirjeessä työn arvo kirjataan työpäivän yksikönä, ja tämä arvo on enintään vuoden voimassa tuotteiden hankinnassa. Yhteisneuvostot toimittavat heille passiivisen väestön osille kulutuskirjeet. Emme tietenkään voi asettaa absoluuttista standardia. Kuntien itsenäisyyttä on kunnioitettava, mikä voi, jos ne pitävät sitä sopivana, perustaa toisen sisäisen vaihtojärjestelmän edellyttäen, että nämä uudet järjestelmät eivät missään tapauksessa voi vahingoittaa muiden kuntien etuja. Yksikön velvollisuudet kollektiivisuudelle ja jakeluvan oikeuden käsitteelle. Anarkismi ei ole yhteen sopiva minkään oikaisujärjestelmän kanssa, mikä merkitsee nykyisen korjaavan oikeusjärjestelmän ja siten rangaistusvälineiden, vankilat ja niin edelleen, katoamista. Tässä asiakirjassa käsitellään, että sosiaalinen determinismi on niin sanottu rikosten pääasiallinen syy nykyisessä tilanteessa, ja näin ollen, kun rikoksen aiheuttaneet syyt ovat kadonneet, useimmissa tapauksissa se lakkaa olemasta. Siten harkitsemme, ensinnäkin, että ihmiset eivät ole luonteeltaan pahoja, ja että rikollisuus on looginen tulos sosiaalisen epäoikeudenmukaisuuden tilasta, jossa elämme. Toiseksi näiden syiden on poistuttava täyttämällä heidän tarpeensa ja antamalla tilaa järkevälle ja inhimilliselle koulutukselle. Tästä syystä ymmärrämme, että kun yksilö ei täytä velvollisuuksiaan sekä moraalisessa järjestyksessä että tuottajan tehtävissä, suosituimmat kokoonpanot antavat harmonisen järjen avulla oikeudenmukaisen ratkaisun tapaukseen. Siksi anarkismi vahvistaa korjaavan toimintansa lääketieteessä ja pedagogiikassa, jotka ovat ainoita ehkäiseviä keinoja, joihin nykytiede tunnustaa tällaisen oikeuden. Kun yksilö, patologisten ilmiöiden uhri, yrittää vastustaa ihmisten välillä vallitsevaa harmoniaa, pedagogiikkahoito pyrkii parantamaan hänen epätasapainonsa ja herättämään hänessä sosiaalisen vastuuneettisen tunteen, jonka epäterveellinen perintö luonnollisesti kielsi. Uskonnollinen kysymys. Uskonto, joka on puhtaasti subjektiivinen ihmisen ilmentymä, tunnustetaan heti, kun se jää henkilökohtaisen oman tunnon tabernaakkeliin, mutta sitä ei saa missään tapauksessa pitää julkisen näyttelyn tai moraalisen tai henkisen pakottamisen muodona. Yksilöt voivat vapaasti ajatella niin monia moraalisia ajatuksia kuin he pitävät tarkoituksenmukaisina, ja kaikki rituaalit katoavat. Valtuutuksen puolustus. Myönnämme tarpeen puolustaa vallankumouksen valloituksia. Oletettavasti heidän kapitalisminsa ei suostu hylättäviksi intresseistä, jotka se on ajan kuluessa hankkinut. Niinpä niin kauan kuin sosiaalinen vallankumous ei ole voittanut kansainvälisesti, ryhdytään tarvittaviin toimiin uuden hallinnon puolustamiseksi joko edellä mainittua ulkomaisen kapitalistisen hyökkäyksen väärään vastaan tai estämään vastavallankumous maan sisällä. Pysyvä armeija muodostaa suurimman vaaran vallankumoukselle, koska sen vaikutuksesta diktatuuri syntyy, joka joutuu kuolemaan taistelun hetkinä, kun valtion voimat kokonaan tai osittain liittyvät kansan joukkoon, nämä järjestäytyneet voimat antavat apua kaduilla porvariston voittamiseksi. Kun olet oppinut tämän, olet lopettanut työsi. Aseistetut ihmiset ovat suurin takuu vastustajassa kaikkia yrityksiä palauttaa hallinto, joka on tuhottu sisä- tai ulkomailta. Siellä on tuhansia työntekijöitä, jotka ovat marssineet kasarmin läpi ja tuntevat modernin sotilastekniikan. Että jokaisella kunnalla on omat aseensa ja puolustuksensa, koska ennen kuin vallankumous on lopullisesti vahvistettu, niitä ei tuhota, jotta ne muuttuisivat työvälineeksi. Suosittelemme lentokoneiden, panssarivaunujen, panssaroitujen kuorma-autojen, konekivääreiden ja ilmatorjunta-aseiden säilyttämisen tarvetta, koska ulkomaisten kapitalistien hyökkäyksen todellinen vaara on ilmassa. Jos tämä hetki koittaa, kaupunki ryhtyy nopeasti liikkeelle kohdatakseen vihollisen ja palauttaa tuottajat työmaille heti, kun he ovat suorittaneet puolustustehtävänsä. Tässä yleisessä mobilisaatiossa ymmärretään kaikki taisteluun sopivat ja molempiin sukupuoliin kuuluvat henkilöt, jotka valmistautuvat siihen suorittamalla useita taistelussa vaadittavia tehtäviä. Konfederaation puolustuskaderit, jotka on laajennettu
tuotantokeskuksiin, ovat arvokkaimpia apuvälineitä lujittamaan vallankumouksen valloituksia ja kouluttamaan niiden komponentteja taisteluihin, joita meidän on puolustettava sitä vastaan. Siksi julistamme, ensinnäkin kapitalismin aseriisunta merkitsee aseiden toimittamista yhteisöille, jotka vastaavat niiden säilyttämisestä ja jotka huolehtivat kansallisella tasolla tehokkaasta puolustuskeinojen organisoinnista. Toiseksi, kansainvälisessä kehyksessä meidän on tehtävä voimakasta propagandaa kaikkien meidän proletariaatin keskuudessa, jotta ne nostavat energisen mielenosoituksensa ja julistavat solidaarisuusliikkeitä hallitustensa mahdollisen hyökkäysyrityksen edessä. Samaan aikaan Iberian anarkististen autonomisten kuntien liitto auttaa moraalisesti ja aineellisesti kaikkia maailman hyväksikäytettyjä vapautumaan ikuisesti kapitalismin ja valtion hirvittävästä.